Hei, luonnossa liikkuja! Afrikkalainen sikarutto leviää Euroopassa ja sitä esiintyy jo Suomen lähialueilla. Sikarutto on sikojen ja villisikojen virustauti, joka siirtyy maasta toiseen sikojen, villisikojen ja ihmisten kuljettamana. Tauti ei tartu ihmiseen, mutta on sioille tappava. Sitä vastaan ei ole rokotteita eikä siihen ole hoitokeinoa, minkä vuoksi toimet taudin leviämisen ehkäisemiseksi ovat ensiarvoisen tärkeitä. Ulkoilija, huomioi seuraavat asiat. Älä jätä eväitä ja eväsroskia luontoon. Villisikakantaa ei tule muutenkaan kasvattaa ruokinnalla. Mikäli havaitset ulkona liikkuessasi kuolleen tai sairaalta vaikuttavan villisian, ilmoita siitä välittömästi paikalliselle kunnaneläinlääkärille. Löytöpaikan koordinaatit kannattaa ottaa talteen esimerkiksi älypuhelimen karttasovelluksella. Kuolleen villisian ilmoittamisesta maksetaan myös palkkio. Tieto taudin mahdollisesta esiintymisestä on erittäin tärkeää sikaruton leviämisen ehkäisemiseksi. Tautia ei ole koskaan ollut Suomessa. Tänne levitessään se aiheuttaisi 10 miljoonien menetyksiä Suomen kansantaloudelle. Pidetään afrikkalainen sikarutto poissa Suomesta.